Eli meillä on panelisteina tänään, voisin laittaa, no. Meillä on panelisteina tänään on vasemmistonuorten puheenjohtaja Pinja Vuorinen. Sitten on vihreiden nuorten hallituksen jäsen Nuutti Kujansuu. Sitten on keskustanuorten Hämeen aluepiirin varapuheenjohtaja Touko Uotila. Ja sitten on vielä nuorten luontodelegaatti Elo Vanhanen. Tervetuloa. Ja nyt mä voin esitellä itseni. Mä en muuten edes muistanut alussa esitellä itseäni. Hyvä. Eli olen Timo Kuusela, Creaturan puheenjohtaja ja tämän EU-hankkeen koordinaattori ja hankkeen vastaava ja mitä kaikkea keksikään. Joo. Mennään sitten suoraan tähän paneeliin. Mä laitan nuo kysymykset täältä nytten launch. Tämä on vähän tyhmä tuo kysely, koska mä en näe sitten ketä on vastannut mitäkin. Mutta nämä kysymykset on nyt tuolla kyselyssä, siellä pitäisi löytyä semmoinen kysely, että voi laittaa tänne chattiin nyt vastauksen näihin. Otetaan nyt ensimmäinen kysymys otetaan täältä ensimmäinen kysymys, että tulisiko EU:n uusiutuvan energian kriteerejä sekä energiaverotusta muuttaa niin, että ne perustuu tarkemmin tutkimustietoon, kuten elinkaaripäästöihin sekä luonnon monimuotoisuusvaikutuksiin. Eli tässä ideana on se, että tämä käytännössä tarkoittaa sitä, eli tutkimustietoon perustuen, kestävyyskriteerejä tiukennettaisiin merkittävästi, mikä tarkoittaa sitä, että esimerkiksi Suomessa voisi tietty osa bioenergiasta, mitä tällä hetkellä käytetään, niin ei saisi enää laskea uusiutuvaksi energiaksi. Niin tuollainen on nyt ensimmäinen kysymys. Ja nyt voi sitten vastata vaikka chattiin, että kyllä ja ei. Jes, tämähän on tosi hienoa. Kaikilta tuli kyllä. Wow. Sitten mennään kakkoskysymykseen. Pitäisikö EU:n valtion tukisääntöjä sekä muuttaa niin, että EU-maissa yritystukia saisi antaa vain sellaisille toiminnoille, jotka edistävät siirtymistä ilmastonmuutosta ja luontokatoa hillitsevään toimintaan, huomioiden myös ihmisoikeuskysymykset. Eli siis EUlla on mekanismi, jolla se pystyy säätelemään myös EU-maiden, siis maissa tapahtuvaa yritystukitoimintaa. Ja näihin on mahdollista siis puuttua, mutta tällä hetkellä niihin ei ole ja siihen on myöskin tehty semmoisia erilaisia huojennuksia näihin sääntöihin aina kaikkien kriisien aikana, niin silloin se ei ole hirveän hyvin toiminut. Mutta, eli pitäisikö EU-valtion tukisääntelyä muuttaa niin, että pystyttäisiin paremmin näihin yritystukiin puuttumaan. Eli sinne vaan.
Jes, tämäkin meni kaikilta kyllä. Wow. No sitten kolmas kysymys. Tulisiko EU:ssa ottaa käyttöön hiilitullit? No niin, tämä on todella myöntämielistä porukkaa. Sitten neljäs kysymys. Pitäisikö EUn maataloustukia muuttaa vastaamaan paremmin siirtymistä ilmastonmuutoksen ja luonnon monimuotoisuuden kannalta kestävämpään maatalouteen? No niin, vau. Edelleen jatkuu tämä putki. Kyllä putki. Katsotaan, miten käy. Vielä viimeinen ilmastokysymys. Tulisiko EUn velvoittaa jäsenmaat kasvattamaan biodiversiteettistrategian mukaisesti jäsenmaiden suojeltujen maa- ja merialueiden pinta-alaa niin, että 30% alueista on oikeudellisen suojelun piirissä sekä niin, että tästä vähintään 1/3, eli 10% tulee tämmöisen tiukan suojelun piiriin. Wow, kaikki 5 kyllä. No niin, hienoa. Tämähän on todella hieno tulos. Mutta käydään nytten näistä kysymyksistä nyt semmoinen keskustelu läpi, että mitä mieltä näistä olette. Ja mä annan täältä vaikka puheenvuoroja. Voisi vaikka aloittaa, jos Pinja vaikka aloittaa ensimmäisenä. Joo, kiitos paljon. Eli tosiaan on Pinja Vuorinen, 26-vuotias vasemmistonuorten puheenjohtaja ja myös ehdolla eduskuntavaaleissa Helsingin vaalipiirissä. Mutta siitä huolimatta, että nyt on tietenkin paljon eduskuntavaaleista päässyt puhumaan, niin on mun mielestä tosi tärkeää puhua myös Eurooppa-politiikasta. Toki ensi vuonna tulossa europarlamenttivaalit, mutta muutenkin siinä tahona, joka myös vaikuttaa paljon meidän päätöksentekoon täällä. Ja etenkin mitä tulee sitten tällaisiin niin kuin globaaleihin ja rajat ylittäviin kysymyksiin, kuten esimerkiksi ilmastokriisin ja luontokadon kysymykset, niin EUlla on tässä keskeinen rooli. Ja mun mielestä on tosi positiivista nähdä, että myös on niin kuin jaettu ymmärrys siitä, että näille asioille tulee jotain tehdä ja että niin kuin täällä löytyy vahvaa kannatusta näille. Et ehkä niin kuin jos katsotaan laajempaa kuvaa ensin, niin lähtisin ihan vaan siitä, että on ihan selkeää, että meidän on välttämätöntä tehdä kunnianhimoisia ilmastotoimia. Et jos mietitään vaikka keskustelua, mitä tällä hetkellä pyörii niin kuin Suomessa maanlaajuisesti, mutta uskon, että tulee myös olemaan eurovaaleissa merkittävää, ja puhutaan niin kuin Euroopasta, on talouden kysymykset, mutta sitten pitää palata aina siihen, että puolella planeetalla ei sitten kyllä ole talouttakaan, eli meidän tulee huomioida ihan kaikessa ilmastotoimien rooli. Ja me ollaan myös nähty tässä, että ilmastotoimet ei ole turvallisuuskysymys ainoastaan sen kannalta, että tekemällä riittävät ilmastotoimet me taataan meille elinkelpoinen tulevaisuus tällä planeetalla, vaan ne on myös, jos katsotaan tämmöistä perinteisempää ymmärrystä turvallisuudesta, niin todella keskeisiä. Esimerkiksi mitä nähdään nyt tämä niin Venäjän aloittama julma hyökkäyssota Ukrainassa, miten välttämätöntä on ollut siirtyä pois fossiilisista, jotta me vähennetään meidän riippuvuutta epädemokraattisista ja autoritäärisistä valtioista, ja uskon, että tämä tulee olemaan jatkossakin kysymys, että nyt ollaan kiireellä irtauduttu Venäjän energiasta, hyvä niin, vaikka toki se irtaantuminen fossiilisista olisi tullut tehdä aikaisemminkin, niin tulee myös kysymyksiä siitä, että nyt jos sitä aletaan paikkaamaan sillä, että tehdään vaikka sitten epädemokraattisten öljyvaltioiden kanssa, oli sitten Arabiemiraatit tai muut sopimuksia, niin meidän pitää päästä kuitenkin kestävään vihreään energiaomavaraisuuteen, sen eteen on tehtävä toimia tässä. Eli nyt jos niin katsotaan tässä vielä, että mitä kysymyksiä ollaan päästy käymään läpi liittyen näihin, niin näen, että nämä on tietenkin niin keskeisiä tässä. Esimerkiksi nuo energiaverotuksen kysymykset on tietenkin huomioitu myös kestävyyden kannalta. Kannatan sitä, että siinä huomioidaan se koko elinkaari. Tietenkin tässä on otettava huomioon just se
että eletään monenlaisten energiakriisien keskellä, että meillä on samaan aikaan se, että on pakko irtautua fossiilisista, samaan aikaan ihan niin kuin ilmaston vuoksi, mutta myös se, että niin kuin vienti ja tuonti on muuttunut merkittävästi lähiaikoina, eli totta kai sitä pitää pystyä tarkastelemaan silleen, että onko jossain vaiheessa välttämätöntä käyttää siirtymässä myös biopolttoaineita, mutta juuri sen takia se, että millaisia biopolttoaineita vaikka käytetään ja muuta bioenergiaa on todella keskeistä, ja tietenkin tämän kaiken rinnalla on sitten kuljettava sen, että rakennetaan sitä vihreää energiaa, kuten vaikka tuulivoimaa, selvitetään, että millaisia mahdollisuuksia ydinvoimalla tässä on, kun me tullaan tarvitsemaan sähköä kuitenkin tulevaisuudessa myös niin kuin liikennettä ja muuta sähköistäessä. Sitten jos mietitään vaikka noita niin kuin tukisäädöksiä, niin tässä jälleen hieno nähdä, että on niin kuin yksimielisyys siitä, että sehän on ihan järjetöntä, että esimerkiksi korona-aikaan ja muutenkin Suomi subventoi merkittävällä tapaa yhä turkistarhausta, joka ei nähdäkseni ole moraalisesti kestävää ihan tuotannon kannalta, mutta että se ei ole myöskään ilmastolle kestävää, ja tavallaan se, että meillä on yhä mahdollisuus tällä tapaa tukea elinkeinoja, jotka selvästikään ei ole kestäviä millään tapaa edes taloudellisesti, niin tulisi olla mahdollisuus niin kuin lopettaa tällainen tukeminen tässä. Ja samoin ehkä niin kuin maataloustukien suhteen, että kun puhutaan turvallisuudesta, niin maatalous on keskeinen osa huoltovarmuutta, ja on niin kuin tuettava, että maatalous on mahdollista kaikissa maissa ja myös Suomessa, mutta sitä on ehdottomasti muutettava siihen suuntaan, että me tuetaan nimenomaan niin kuin kasvipohjaista maataloutta, kasviproteiinien tuotantoa sen sijaan, että tuetaan sitten eläinperäistä maataloutta, jotenkin tehoeläintaloutta, joka jälleen on myös niin kuin eettisesti kestämätöntä eläinten oikeuksien suhteen, mutta myös rasittaa planeettaa paljon enemmän. Ja tavallaan se, että pelkästään tämän niin kuin subventoinnin kautta me muutetaan myös ihmisten kulutustottumuksia, silloin, kun esimerkiksi liha on käytännössä halvempi vaihtoehto valita, mitä joku kasviproteiini saattaisi olla, vaikka tämä on niin kuin keinotekoisesti tehty tämä halpuus tässä. Eli niin kuin tavallaan jos nähdään tämä, että se olisi kyse sitten energiasta, ruoantuotannosta, meidän on välttämätöntä tehdä vihreätä siirtymää, ja minusta on hienoa nähdä, että täällä on myös yksimielisyyttä siitä, mutta ehkä lopettelen tähän ja annan muiden jatkaa. Kiitos. Yes, kiitoksia Pinja. Tosi hyvin kiteytetty. Ja jatketaan sitten paneelia. Voisi ottaa vaikka seuraavaksi, se tulee sisään, vaikka Touko voisi ottaa seuraavaksi. Ja meillä nyt on sen verran vähän panelisteja, niin kyllä tässä voi ottaa pikkasen enemmän, semmoinen ehkä 4-5 minuuttia voi ottaa tähän, mutta nämä on tarkoitus käsitellä jo kaikki nämä kysymykset nyt kerralla, ja silleen käydään sitten. Joo. Kiitoksia, eli Touko. No niin, kiitos paljon. Ensinnäkin kiitos, että pääsin mukaan tänne paneeliin. Nämä on tärkeitä teemoja, ja kiitos Timo mahtavasta alustuksesta. Siinä oli oikeastaan aika loistavasti tiivistettynä paljon asiaa, mutta siinä tuli se hyvin selväksi niin muutamalla graafilla se, että kuinka me tarvitaan EU-tasolla sitä päättäväisyyttä nimenomaan näissä ympäristökysymyksissä, koska ihan sillä, että jos ajatellaan vaikka meidän päästöjä, niin EUlla on niin suuri merkitys päästöissä, ja ylipäätään sitten sillä, että Suomi on osa EUta ja EU tekee kunnianhimoisia toimia, niin sillä ollaan sitten niin sanotusti isojen pelaajien liigassa myös sitten näin maailmalla. Mutta ehkä mä voisin kommentoida nyt näitä vastauksia näihin. Nämä oli nyt suorastaan liikuttavan yksimielisiä vastauksia, mutta tässä mä haluan olla rehellinen, ja mun mielestä on hyvä tunnustaa, että nämä kysymykset, mitä tässä esiteltiin, niin on keskustan sisällä aiheuttanut kovasti suuntaan ja toiseen vetoa, joten mä ehkä korostasin tässä, että edustan nyt tässä sitten keskustanuoria ja lähdetään hakemaan niitä ratkaisuja nimenomaan. Ja nyt ehkä mieluiten lähtisin esimerkiksi käsittelemään näistä kysymyksistä tätä bioenergiakysymystä ja sitten näitä maataloustukia, ja pyydän, että keskeyttäkää mut sitten, kun innostun liikaa. Mutta näistä
jos ajatellaan nyt tätä bioenergian kysymystä, niin on selvää, että tämä on Suomessa puhututtaa nimenomaan metsänomistajia kovasti, koska tavallaan bioenergia, energiapuu esimerkiksi on tämmöinen ollut tasainen, ei kovin merkittävä, mutta tasainen tulonlähde metsänomistajille. Ja silloin kun lähdetään puhumaan siitä, että rajoitettaisiin tätä bioenergian käyttöä käytännössä muuttamalla sen statusta tässä, tai huomioimalla sen päästöt hieman tarkemmin, niin se vaikuttaa sen takia epämiellyttävältä metsänomistajista, että siinä tavallaan menee semmoinen tasainen tulovirta, ja kyllähän se sattuu. Niin mä näkisin, että on tärkeää, että me lähdetään tieteen mukaisesti ehdottomasti seuraamaan meidän päästöjä, ja siis ei lähdetä siihen, ei poliittisesti lähdetä muuttamaan meidän päästöjä, eli bioenergian käyttöä tulee rajoittaa. Bioenergia ei ole yksi yksittäinen ratkaisu, mutta samaan aikaan mun mielestä täytyy huomioida ne, joita tämä eniten koskettaa, eli esimerkiksi metsänomistajat siten, että tulevaisuudessa voitaisiin rakentaa joitakin toisenlaisia ansaintakeinoja heille. Esimerkiksi mä itse näen ihan mielettömiä mahdollisuuksia siitä, että tämmöinen hakkaamattomuusmaksu tai tämmöinen, että siitä, että metsänomistaja keräisi tuloja sillä, että metsää jätetään hakkaamatta ja maksetaan sitä hiilen sitomista metsänomistajalle, niin se mielestäni voisi olla tulevaisuudessa se, mikä korvaisi sitten esimerkiksi tätä energiapuun roolia. Ja mun mielestä mä näen, että tällaisia ratkaisuja meidän pitää lähteä laajemminkin hakemaan. Ja no, jos mennään noihin maataloustukiin, niin on selvää, että maataloustukijärjestelmässä tarvitaan tiedepohjaista uudistamista. Ja ehkä 2 semmoista isompaa ongelmaa, mitkä mä tässä nyt nostaisin, niin nykyisellä mallilla maataloustuet on 2 tavalla passivoivia. Ne passivoi siihen, että viljelijän ei kannata välttämättä tuottaa mitään, vaan kun se on se tasainen virta maataloustukina, niin kannattaa sitten jättää mieluummin vaikka se sato korjaamatta sieltä pellosta ja nostaa se tuki siitä. Ja näinhän se ei pitäisi mennä. Me tarvitaan tuissa uudistamista siihen, että siinä vaiheessa, kun me kuitenkin jotain päästöjä aiheutetaan sillä, niin sitten meidän täytyy saada siitä myös mahdollisimman tehokkaasti jotakin tuottoa, jotakin siis ruokaa tai muuten jotakin biomassaa ja niin edelleen. Niin tähän pitää puuttua, ja toisaalta nämä nykyiset tuet passivoi siihen, että on tosi helppoa jatkaa samaan malliin eteenpäin, niin kyllä ne tuet pitää muuttaa siihen suuntaan ennemmin, että ne on tämmöisiä innovaatioihin kannustavia tukia. Ja esimerkiksi jos nyt ajatellaan Suomen kontekstissa, mitä tämä tarkoittaa, niin esimerkiksi tällä hetkellä turvemaat on meillä se ongelma, jos ajatellaan maanviljelyä, että sieltä tulee ne meidän... Pikkuhiljaa. No niin, okei, nyt mä pahoittelut innostuin liikaa. Todetaan näin, että esimerkiksi turvemaita voitaisiin viljellä ilmastoviisaasti ja niitä tukia voitaisiin kehittää niin, että siellä voitaisiin sitten siihen saataisiin sitten tukea ennemmin kuin siihen, että jatketaan hamaan tappiin samalla tavalla. Mutta no niin, joo, kiitos paljon. Kiitoksia, oikein mahtavasti kiteytetty. Ja sitten seuraavaksi voisi ottaa sitten Nuutti Jansu vihreistä. Yes. Nyt kuuluu. Yes, hyvä. Tosiaan mä oon tosi yllättynyt ja erittäin tyytyväinen, että meillä oli yhtä mieltä kaikista näistä kysymyksistä. Ja tämä mun mielestä ottaa ennen kaikkea just siitä, että nuorissa on niin kuin tätä tulevaisuusnäköisyyttä. Me nähdään paljon monessa asiassa emopuolueitamme niin kuin pidemmälle ja pystytään niin kuin katsomaan sitä kestävästi. Niin kuin Toukokin otti esille, niin siellä keskustassa on monessa asiassa ristiriitaa, mutta se on mun mielestä hieno esimerkki just, että kun tulee niin kuin keskustan nuorten edustaja, niin sitten ollaan rohkeasti sitä mieltä, kun ollaan ja näytetään sitä, että niin kuin nuorissa on tulevaisuus.
mä ehkä haluaisin just nostaa tässäkin kanssa tätä EUn niin kuin vaikutusta, EUn vastuuta tässä niin kuin globaalissa ympäristössä ja nimenomaan siitä kulmasta, että kun me kulutetaan niin paljon kuin me kulutetaan, meidän täytyy ehdottomasti ottaa tässä tämä rooli ja pitää huoli, että myös muu maailma suojelee ja tulee suojelluksi. Tämä niin kysymyssekto oli oikeastaan just täynnä niin konkreettisia keinoja, mistä mä olen tosi iloinen myös, haluan siitä kiittää. Eli tässä on just isketty näitä niin konkreettisia asioita, että mitä pitää tehdä ja sitten, että ne pitää tehdä nyt. Ja tämä on tosi loistava niin näkökanta tähän niin EUn ilmastopolitiikkaan ja mun mielestä nämä on niin sellaisia konkreettisia asioita, mitä on mun mielestä tärkeää ottaa esille sitten eurovaaleissa ensi vuonna. Nimenomaan näitä konkreettisia keinoja, kysyy niiltä ehdokkailta aina, että ootko valmis tähän ja tähän, eikä sellaiseen niin yleisluonnolliseen, että hei, suojeltaisiko vähän alueita sieltä täältä. Just tällaiset konkreettiset keinot on sellaisia, millä saadaan asioita aikaiseksi ja millä me saadaan sinne sellaiset päättäjät, jotka on valmiit tekemään asioita, jotka on valmiit niin kuin näyttämään sitä, että meidän täytyy suojella ja että meidän täytyy pistää meidän ilmastotehtäviin. Eli ehkä mä jätän tämän mun yleisen puheenvuoron tälleen lyhyemmäksi ja sitten innolla odotan just keskustelua tästä, mikä näistä kysymyksistä syntyy. Kiitoksia Nuutti. Tosi hyvä kiteytys tässä. Ja sitten vielä viimeisenä tähän settiin, niin Elo Vanhanen, nuorten luontodelegaatti vielä. Olkaa hyvä. Joo, kiitos Timo ja kiitos kaikille panelisteille. Tosi hienoa kuulla, että ollaan samaa mieltä asioista ja hyviä pointteja olette nostanut. Mitä Nuuttikin sanoi, niin tämmöisestä, niin kuin, että kysymysten konkreettisuudesta ja just näistä, että millä tavalla oikeasti puhutaan ilmasto- ja monimuotoisuusasioista, niin mä oon itse miettinyt paljon semmoista, että niin kun kestävyys sopii moneen suuhun, mutta harvoihin käsiin. Niin tämmöisellä lähestymisellä saataisiin tämmöistä ilmiötä vähän kitkettyä. Ja kiitos Touko erityisesti, otit näitä vaikeita asioita keskustalle esiin. Mä halusin nostaa esiin ja kompata sua siinä, että kyllä nämä niin kuin työllisyys- ja niin kuin tulokysymykset on ihan ehdottomasti niin kuin sosiaalisen oikeudenmukaisuuden kysymyksiä. Ja kun mietitään, että miten tästä reilusta siirtymästä saadaan oikeudenmukainen, niin nämä, mitä toit esille, niin esimerkiksi just se, että metsän suojelusta voisi saada rahaa, tämmöiset mekanismit, niin on tosi hyvä idea ja kaikella tavalla niin kuin, alkutuotannon ihmiset niin Suomessa kuin globaalisti, niin ne on heikoilla ja se pitäisi niin kuin ihan niin kuin ottaa huomioon kaikessa ilmasto- ja monimuotoisuuspäätöksenteossa, että mietitään millä tavalla nämä ihmiset, ei vaan se, että he pystyvät selviämään, vaan miten he tulisivat hyvin toimeen, niin Suomessa kuin EU:ssa kuin sit globaalissa etelässä. Et nämä niin kuin, globaalin talouden markkinat ja niin kuin poliittinen ohjaus siihen, että tämä siirtymä on tosiaan reilu. Ehkä tämmöinen niin kuin yksittäinen asia niin kuin näihin kysymyksiin liittyen voisin nostaa esille, mistä ei puhuttu, niin oli nämä EUn hiilitullit. Näihin siis tämmöinen niin kuin, nostan esille tämmöisen tavallaan kriittisen puolen tai sen, että se ei tule olemaan niin kuin riittävä toimi ainoastaan. Et siinähän on myös tämmöinen, vaikka sillä niin kuin halutaan estää sitä, että tämmöistä korkean päästöjen tuotantoa siirtyisi sitten muualle, niin
myös on sit mahdollista, että tavallaan just se, että se sääntely ei tällä hetkellä, mistä keskustellaan, niin ulotu lopputuotteisiin. Eli on siis mahdollista, että tämä ei siis poista sitä ongelmaa, mitä sillä yritetään poistaa, vaan että itse asiassa niin kun myös niin kun niin kun tuotannon koko kaari tavallaan siirtyy EUn ulkopuolelle. Ja sitten taas toisaalta, jos tämä ei olekaan niin suuri ongelma, niin toinen mahdollinen tämmöinen ongelmakohta voi olla se, että luodaan tavallaan tämmöinen niin kuin samanlainen ongelmavyyhti kuin mikä on sitten taas niin kuin EUn maataloustukijärjestelmässä, mikä on sitten taas, että näillä vahvasti verotukia saaneilla maataloustuotteilla on liian hyvä. Tavallaan just se, että kun tietyn alueen, eli nyt tässä niin kuin EUn tuotteet, että on tämmöistä niin kuin suojelevaa politiikkaa, niin sitten niillä on sitten ei tämmöinen liian suuri etuasema muilla markkinoilla. Että tähän niin kuin liittyy monia tämmöisiä, että tosiaan niin kuin esimerkiksi EU-maataloustuotteilla niin globaalissa etelässä on esimerkiksi ollut tämmöistä, että se haittaa sitten heidän sisäisiä markkinoita ja niin kuin tämmöistä. Se on hyvä ehdotus, mutta se ei yksinään riitä, eikä se niin kuin poista tämmöisiä niin kuin suurempia markkinatalouden ongelmia, mitä meillä on. Mutta joo, mä jätän tähän. Kiitos. Kiitos Elo. Tuossa oli todella hyvin tuotu näitä mahdollisia haasteita. Toi hiilituliasia on tosissaan. Siinä on aika paljon haasteita sen niin kuin, käyttöönotossa. Ja mahdollista, että mitä kaikkea siinä pitää oikeudenmukaisuuskysymyksissä. Näissä kaikissa niin kuin oikeudenmukaisuuskysymykset on niin kuin tosi iso ja kaikissa taloudellisissa ohjauskeinoissa on aina se niin kuin haaste näiden oikeudenmukaisuuden kannalta, että niitä on tullut aika paljon väännettyä myöskin noissa eri yhteistyöryhmissä. Joo. Mulla on vielä sitten noista globaalista kysymyksiin oikeastaan vielä semmoinen kysymyssetti, mutta mietin, että olisiko sittenkin ehkä järkevämpi, jos pidettäisiin tässä nyt semmoinen lyhyt kommenttikierros, jos te haluatte tähän aihepiiriin, pysytään samassa aihepiirissä, niin, niin kuin voitte kommentoida nyt vähän muiden vastauksia ja käydä semmoinen lyhyt, otetaan vaikka pyritään pitämään sen maksimissaan 3 minuuttia nyt näissä puheenvuoroissa. Niin mennäänkö samassa järjestyksessä, mikä oli äsken, eli Pinja vaikka. Joo, kiitos paljon ja kiitos kaikille hyvistä puheenvuoroista. Ei välttämättä tarvitse edes puhua tässä 3 minuuttia. Mun mielestä tuossa on niin tosi hyvin tuotu esiin sitä, että miten tähän liittyy nimenomaan oikeudenmukaisuuden kysymykset ja tulonjako, just se, että se ei voi olla niin, että se osuu kaikkein pahiten sit sinne alkutuotantoon, jossa on jo muutenkin haasteita, vaan yleisesti, että miten me kompensoidaan tätä, että ei ole vaikka vaan silleen, että ne ihmiset, jotka on sit varakkaimpia pääasiassa kuluttaa näitä vahvasti niin kuin päästöjä tuovia tuotteita, mutta että sit se menee niin kuin tuottajille, joilla on huonompi asema ja vähemmän vaihtoehtoja, sitten niin kuin tavallaan diilata sen kanssa, kun asetetaan eri sääntöjä näille asioille, vaan pitää tosiaan katsoa se kokonaisvaltaisuutta, että miten kompensoidaan ihmisiä, keihin nämä muutokset osuu. Että samaan aikaan on todella keskeistä, että meillä on näitä käytännön keinoja, kuten todettiin, että ei riitä, että puhutaan vaan siitä, että joo, kestävyyttä, vihreitä siirtymää, vaan että sen tulee tarkoittaa myös aitoja toimia. Samaan aikaan just on pohdittava, että kun niitä niin välttämättömiä toimia tehdään, niin keneen ne osuu ja millä tapaa voidaan joko kompensoida niitä, jotka sitä tarvitsee, tai että millä tapaa voidaan sitten niin rahoittaa näitä muutoksia. Mutta ehkä just sen takia jätän puheenvuoron vähän lyhyemmäksi, koska uskon, että päästään seuraavassa osuudessa sitten keskustelemaan tästä vielä lisää.
Kiitoksia Pinja. Hyviä pointteja myöskin. Ja sitten oli Touko. Joo, kiitos kaikille puheenvuoroista. On kyllä mukava olla tällaisessa paneelissa mukana, missä on selkeästi semmoinen, että lähdetään hakemaan niitä ratkaisuja ja yhdessä niin toista ymmärtäen, että se kyllä niin pätee myös siihen, että mitä täällä niin EU-tasolla pitää tapahtua, että meidän pitää niin kaikessa aina kun puhutaan vihreästä siirtymästä tai puhutaan ylipäätään ympäristöteemoista, niin pitää koko ajan pitää mukana siinä se, että ei riitä, että me tehdään oikeudenmukaisia tekoja, tai ei riitä, että me tehdään tieteenmukaisia tekoja, vaan pitää koko ajan varmistaa, että myös ihmisillä on se selkeä käsitys siitä, että ne tehdään ikään kuin yhteiseksi hyväksi, tai että ne koetaan oikeudenmukaisina, koska kaikki, sanotaan näin, että monesti se, että niin ihan Euroopan tasolla erilaiset toimijat vastustavat näitä teemoja tai vihreätä siirtymää, niin se liittyy siihen pelkoon vahvasti, mikä siellä ihmisillä on omasta pärjäämisestä, ja kukin käsittelee sitten tätä pelkoa omalla tavallaan, niin sillä on hienoa, että tässä on tämä toinen osio nyt paneelista, päästään tähän oikeudenmukaisuuteen ja siihen, että miten varmistetaan, että sitten niin pidetään kaikki mukana. Kiitoksia Touka niistä pointeista, ja sitten Nuutti seuraavaksi. Joo. Ehkä just haluaisin myös kiittää muita panelisteja just siitä, että tässä on selvästi pysynyt pinnalla tämä oikeudenmukaisuus, ja siitä mä ehkä haluaisin lyhyesti sanoa vaan tämän, että se on huono ilmastosiirtymä, huono vihreä siirtymä, jos vaan rikkailla on oikeus siihen. Eli se on mun mielestä ilmastonmuutoksen ja tämän vihreän siirtymän vastainen kamppailun pitää olla kaikille yhteinen, ja sen takia ei ole just tämä varallisuuskysymys on se, mikä pitää ottaa huomioon, ja sen takia toi toinen osa paneelista onkin sitten sellainen myös, mitä mä innolla odotan. Kiitoksia Nuutti hyvistä pointeista, ja sitten vielä Elo. Joo, no ehkä mä lisäisin tähän vielä semmoisen pointin, että nyt tosiaan Suomessa ollaan tekemässä kansallista monimuotoisuusstrategiaa, mikä oli lausuntokierroksella tuossa vuoden alussa. Niin mä erityisesti kiinnitin huomiota siinä siihen, että mitään uudelleen kouluttautumisen kysymyksiä ei tässä strategiassa otettu huomioon, ja tästä laitoinkin lausuntoon pointin, että mun mielestä jokaisella alalla Suomessa olisi kestävyysasioihin liittyvää uudelleen kouluttautumistarvetta. Ja varsinkin sit, jos puhutaan energia-alasta ja maataloudesta ja kaikesta tämmöisestä, niin tämä olisi sellainen asia, mikä Suomessa voitaisiin kyllä korjata. Yes, kiitoksia Elo. Tässä oli hyviä pointteja myöskin. Ja mä olen unohtanut tässä sanoa myöskin, että Creatura on ollut mukana Finnwatchin oikeudenmukainen siirtymäkampanjassa, jossa on tosi paljon näitä erilaisia oikeudenmukaisuuskysymyksiä käsitelty. Mä olen itse ollut aika monessa. Siinä on eri sektoreille, tehdään toimenpideohjelmia. Se on erikseen sellainen kampanja, jossa on yli 80 järjestöä tällä hetkellä mukana. Sitten on erikseen sellainen, joka ei ole kampanjaan liittyvä, on sitten, ei ole suoraan siinä kampanjassa, vaan erillinen projekti, niin on tehty tämmöisiä toimenpideohjelmia eri poliittisille sektoreille. Ja ne on tarkoitus eduskunta, että seuraavan hallitus ottaisi niitä toimenpiteitä sitten mahdollisesti hallitusohjelmaan. Ja nyt niille, ketkä on nyt ehdokkaana, niin vinkiksi, että jos ette ole vielä liittyneet tähän Finnwatchin sen oikeudenmukainen siirtymäkampanjaan, niin kannattaa liittyä. Mutta
Sitten mennään eteenpäin nyt seuraava on nämä globaali oikeudenmukaisuuskysymykset ja meillä on 3 kysymyksen setti täällä seuraavaksi ja oikeastaan tässä on 4 kysymystä. Taisin lisätä sinne jonkun vielä viime hetkellä. Okei, otetaan seuraava kysymys. Eli tulisiko EU:ssa ottaa käyttöön sosiaalirahasto, joka kompensoisi vähävaraisille energiasiirtymän aiheuttamia kustannuksia? Eli tämä on sellainen, mistä on myöskin ollut nyt keskustelua, ja siinä on jonkin verran Suomessa, ainakin osa Suomen puolueista on vastustanut sitä, koska se tarkoittaa myöskin tietysti tulonsiirtoja niin kuin rikkaammasta niin kuin rikkaiden EU-maiden niin kuin pohjoisesta etelään enemmän, koska tietysti Euroopan eteläisissä maissa on enemmän sitten vähävaraisia. Eli tämmöinen kysymys, ja sinne taas chattiin voi vastata. Jes, kyllä linja säilyy vieläkin. Katsotaan, päästäänkö maaliin äsken. No sitten seuraava kysymys on myöskin, missä on tällä hetkellä kova vääntö ollut, niin kuin näistä oikeastaan kaikista, mä olen sen takia nämä valinnut. Tulisiko EU:ssa ottaa käyttöön tiukat ihmisoikeus- ja ympäristövastuukriteerit täyttävä yritysvastuulaki? Eli sellainen yritysvastuulaki, joka velvoittaisi EU:ssa toimivat yritykset huomioimaan ihmisoikeus- ja ympäristökysymykset niin kuin koko toimintaketjussaan. Ja edelleen kyllä linja. Vau. Wow. Tämä on kyllä mahtavaa. No sitten vielä seuraava 8. kysymys. Tulisiko EUn uudet kauppapoliittiset sopimukset luoda niin, että niissä huomioidaan ensisijaisesti ympäristö- ja ihmisoikeus sekä globaalin eriarvoisuuden kysymykset? Eli kauppasopimuksiin sitten. Eli yleisesti kauppasopimuksissa ne on tehty aika usein silleen, EUn tällaiset taloudelliset intressit edellä. Eli miten saadaan EU-maissa talouskasvua parannettua, niin ne on tehty yleensä se edellä, ja sen takia ollaan annettu näissä myöten sitten enemmän näissä ympäristö- ja ihmisoikeuskysymyksissä, ne on ollut toissijaisia. Eli tähän vielä chattiin 8. kysymykseen, että kauppapolitiikkaa. Joo, hyvä. Joo, tässä otetaan myöskin sitten puheenvuoroissa, vaikka mä en viitsinyt tähän ottaa, koska tämä on niin kuin hankala kysymys, että myöskin sitten, että nykyisiä kauppapoliittisia sopimuksia, tulisiko niitä myös uudelleen neuvotella. Se on semmoinen, mihin te voisitte sitten niissä puheenvuoroissa ottaa myöskin kantaa, että se on vielä isompi kysymys sitten, että laitetaanko kaikki kauppasopimukset uusiksi. Ja se voi olla vähän isompi projekti, mutta se on hyvä myöskin. Mutta ainakin eli nykyiset tai uudet sopimukset, niin niissä kyllä nimiä säilyy. No sitten vielä viimeinen kysymys näistä, että tulisiko EU:n kanavoida budjetistaan 0,7% kehitysyhteistyöhön ja muuttaa kehitysyhteistyörahoitusta niin, että sen tavoitteena on ensisijaisesti köyhyyden poistaminen ja kestävän kehityksen edistäminen, eikä niin, että niin kuin tällä hetkellä tehdään, että siinä on nämä EUn omat intressit ensisijassa tässä kehitysyhteistyössä. Eli kehitysyhteistyötä tehdään usein silleen, että kehitysrahoitusta on esimerkiksi kanavoitu niin kuin
maahanmuuttokysymyksiä tai tämmöistä, niin kuin silloin esimerkiksi kun tuli se pakolaiskriisi, onko se 2015, niin silloin EU-maissa kehitysyhteistyörahoja käytettiin niin kuin kotouttamis- ja tällaisiin rahoituksiin, mikä niin kuin jäsenmaissa, eikä sitten ollenkaan oikeaan kehitysyhteistyöhön. Se on ollut se haaste tässä. Mutta eli tästä kehitysyhteistyö. No niin, wow. Kaikki meni tästäkin nyt kyllä linja. Koko paneeli oli kyllä linjaa. On kyllä todella hienoa kuulla. Wow. No sitten voidaan aloittaa keskustelu näistä kysymyksistä, näistä oikeudenmukaisuuskysymyksistä. Ja aloitetaan vaan suoraan taas pidetään semmoinen ehkä 5 minuuttia voi olla se puheenvuoro maksimissaan, vaikka Pinja voi aloittaa. Oltaisiko me haluttu ottaa vähän eri järjestystä, niin päästään sitten vaihteluun siinäkin. Okei, tehdään vaan niin. Mä otan uuden järjestyksen täällä. No otetaanko vaikka sitten Nuutti? Alright, joo, mä voin jatkaa. Eli tästä, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin vihreä siirtymä, johon vaan rikkailla on varaa, niin on huonosti tehty vihreä siirtymä. Ja sen takia tämä osuus on tosi tärkeä mulle ja vihreälle puolueelle tietysti myös. Ja kuten mä tuossa jo niin kuin kyläosiossa vähän nostin, niin nykyisiä kauppasopimuksia tulee ehdottomasti pyrkiä niin kuin uudistamaan. Esimerkiksi huomioiden Kiinan niin kuin uiguurit ja muut ihmisoikeus- ja ilmastokysymykset. Nämä on niin kuin sellaisia ehdottomasti todella tärkeitä asioita, mitä meidän niin kuin tarvitsee pyrkiä lähteä uudistamaan, miten me pystytäänkin missäkin. En ole niin perehtynyt näihin kauppasopimuksiin, että osaisin jokaisen kohdalta sanoa, että kuinka mahdollista ja kuinka realistista niitä on lähteä purkaa ja uudelleen neuvottelemaan. Mutta mun mielestä meidän pitää ehdottomasti jokaista vähintään niin kuin tarkastaa, onko ne niin kuin oikeasti ihmisoikeus- ja ilmastomyönteisiä sopimuksia, onko ne sellaisia, joiden takana me voidaan seisoa, koska esimerkiksi just Euroopan unionin riippuvaisuus Kiinasta ja niin kuin sitä kautta myös niiden ihmisoikeusrikkomuksista on jo tosi niin kuin järkyttävää ja todella vaarallista jopa, niin kuin me nähtiin Venäjän niin kuin autoritäärisen hallinnon niin kuin kautta, niin tällaiset niin kuin riippuvuudet tällaisiin autoritäärisiin valtioihin on tosi vaarallisia ja voi aiheuttaa niin kuin Euroopan unionille isompia ongelmia myös. Sitten toiseksi mä haluaisin vielä nostaa just tuon yritysvastuulain, sillä yritysten ainut niin kuin velvollisuus oikeastaan niin kuin konseptina on just niin kuin tuottaa voittoja sen omistajille. Ja loput meidän täytyy säätää lailla, meidän täytyy asettaa sellaiset raamit, että nämä yritykset niin kuin toimii niin kuin ympäristökriteereiden mukaisesti ja toimii oikeudenmukaisesti. Ja lisäksi tietysti meidän täytyy lähteä niin kuin tekemään tällaisesta, kun toi koskee nimenomaan näiden tukien saamista, mutta lisäksi meidän pitää pyrkiä tekemään siitä kannattamatonta toimintaa, tehdä mitenkään muuten. Eli ehdottomasti pitää iskeä niin kuin kovia haittaveroja ympäristölle ja ilmastolle haitallisiin asioihin, ihmisoikeuksille haitallisiin asioihin. Silloin meidän pitää tehdä niin kuin niistä mahdollisimman kannattamattomia, että sen lisäksi, että sä menetät sun tuet, niin sua myös verotetaan tosi rajusti ja tosi tuntuvasti silloin, jos sä et lähde mukaan tähän oikeudenmukaiseen ja vihreäseen siirtymään. Tässä olisi ehkä tästä setistä tämä yleiset kommentit mulla. Kiitoksia Nuutti. Siinä tuli hyvin kiteytetty taas. No sitten voisi otetaanko nyt vaikka Elo seuraavaksi? Vaihdetaan nyt vähän järjestystä. Kiitos Simo. Joo, mä ehkä jatkan tuosta, niin kuin mitä Nuutti sanoi noista niin kuin haittaveroista, että tällä hetkellä tosiaan, niin kuin, tosiaan ongelma on usein se, että tosiaan ympäristön tuhoaminen on kannattavaa ja Suomessa, mä nyt otan tämän metsäteollisuuden esille taas on se, että
on usein sellaisia tilanteita, missä tämä niin kuin, ei puhuta niin kuin vaan verosta, vaan niin kuin ihan tämmöisestä, että niin kuin laittomasti hakataan jotain metsää ja sitten se sakko, mikä tästä saadaan, niin on pienempi kuin mitä niiden puiden myymisestä sitten saadaan. Eli niin kuin ihan tämmöisen niin kuin verotuksen lisäksikin myös niin kuin kaikki tämmöinen niin kuin lainsäädännöllinen, että oikeasti ne rangaistukset olisi semmoisia, että sillä olisi mitään niin kuin vaikutusta näiden yritysten toimintaan. Eli tällä hetkellä se valitettavasti tilanne on vähän niin, että usein ylikansalliset yritykset budjetoi jo siihen suunnitelmaan tavallaan tämmöisiä niin kuin sakoista tulevia niin kuin maksoja ja niin kuin kaikkea tämmöistä, että on niin kuin ihan ehdottomasti asia, mihin pitäisi lainsäädännöllä puuttua. Mutta joo, ehkä mulla ei tällä niin kuin yleisellä tasolla ole kommentteja vielä, mutta mä voin sitten antaa lisäkommentteja, kun muut on saanut puhua. Kiitos. Kiitos Elo. Siinä tuli jo taas uusia keskusteluaiheita hyvin nostettu tähän. Ja otetaanko sitten vaikka Touko? Joo, mä voin jatkaa ja täytyy sanoa, että ensinnäkin mahtavat puheenvuorot tässä alustavana, että on samaa mieltä ja en näitä nyt toista, että oikein hyviä pointteja. Ehkä tässä kohdassa mun mielestä pitää myös huomioida se kysymys, että jotta me voidaan toteuttaa vaikka yritysvastuulaki, joka oikeasti huomioi ympäristövaikutukset tehokkaasti, niin meillä pitää olla oikeasti semmoinen kokonaiskuva ja joku mittari siihen, että miten me määritetään se kokonaisvaikutus ympäristölle. Ja nyt sanoisin, että tässä on semmoinen kysymys, mihin pitää EU-tasolla tarttua paremmin. Eli meillähän on jo tiede ja tutkimus koko ajan kehittää meillä yhä enemmän työkaluja siihen, miten me voidaan arvioida tavallaan tätä kokonaisvaikutusta. Mutta se, että saadaan tämmöinen EU-tason mittari tai semmoinen yleispätevä työkalu, joka on hyväksytty ja oikeasti mittaa sitä kokonaisvaikutusta, niin siihen kannattaisi nyt laittaa panoksia, koska sitten ainoastaan siltä pohjalta voidaan oikeasti arvioida sitä, että toimiiko joku yritys vastuullisesti. Esimerkiksi tästä nyt voin mäkin nostaa nyt metsäteollisuuden esimerkiksi. Eli se, että niin siinä tapauksessa, että jos esimerkiksi nyt haetaan kestävillä tuotteilla päästövähennyksiä ja samalla pahennetaan luontokatoa, niin siinä ei ole nyt toteutettu sitä kokonaisharkintaa. Niin tässä mielestäni pitää niin kuin edetä nyt aivan ensimmäisenä. Ja sen pohjalta sitten lähteä esimerkiksi näitä kauppapoliittisia sopimuksia kehittämään siten, että meillä on joku kyky arvioida näitä ympäristövaikutuksia ja näin tietenkin. Ja näin muuten. Mitäköhän muuta tässä kävi niin, se ehkä semmoisen nyt ehkä tässä tapauksessa itsestäänselvän asian, mutta niin haluan silti todeta sen, että jos ajatellaan nyt näitä kehitysyhteistyörahoja ja kestävää kehitystä, niin kyllä se nyt vaan on niin, että kyllä se on se EUn intressi edistää sitä kestävää kehitystä ihan globaalistikin, eli se nyt on sitä, nimenomaan sitä EUn intressien huomioimista, jos lähdetään kehitysyhteistyörahoja keskittämään siihen, että poistetaan köyhyyttä ja sitten edistetään kestävää kehitystä. Kiitoksia Touko. Siinä oli myös hyvin kiteytetty näitä tärkeitä teemoja. Ja sitten vielä Pinja. Joo,
No tosiaan tässä on tullut tosi hyviä pointteja jo ihmisiltä, mitä en lähde toistamaan, mutta niin tärkeitä näkemyksiä, joihin voi yhtyä. Mä ehkä nostaisin tässä ja jälleen mennään vähän laajempaan teemaan, mutta tässä kun on vahvaa yksimielisyyttä näistä niin toimista, niin voi ehkä lähteä myös keskustelemaan laajemmin. Tässä puhuttiin näistä kauppasopimusten avaamisesta, mikä mun mielestä on ehdottomasti jotain, mitä tulee tarkastella, mutta mullakaan ei itselläni nyt tässä ole jotain niin listaa, että mikä sopimus ja missä kohtaa, mutta mä niin kysyisin ihan, että onko meillä myös laajemmin ihan EU-perussopimukset sellaisia, joita tulisi uudelleen tarkastella, jotta me voidaan mahdollistaa oikeudenmukainen vihreä siirtymä, koska mitä tulee esimerkiksi just nimenomaan EU-talouspolitiikkaan ja etenkin euroalueen talouspolitiikkaan, niin siellä on kuitenkin niin kuin jokseenkin sellaisia mekanismeja, jotka ei välttämättä mahdollista tätä kaikkein oikeudenmukaisimmalla tavalla. Esimerkiksi mun mielestä nyt on tosi keskeistä nähdä se, että julkiset investoinnit on vihreän siirtymän sydämessä, jos me halutaan varmistaa, että meillä on fossiilivapaata energiaa ympäri Euroopan tulevaisuudessa. Me voidaan tehdä Suomessa hyvää työtä. Mä toivon, että jatketaan hyvää työtä, mitä ollaan tehty asian suhteen, niin vielä enemmän. Mutta on toki niin kuin katsottava koko Eurooppaa, että Suomessa on kuitenkin myös jossain määrin enemmän resursseja laittaa tähän. Mitä sitten katsotaan vaikka, että onko sitten niin Puolassa, millaiset mahdollisuudet aidosti irtautua vaikka maakaasusta, niin tässä niin kuin Euroopan maiden ja EU-maiden on myös tuettava toisiaan ja mahdollistettava. Se tarkoittaa sitä, että me ei voida olla sellaisessa vaikka taloudellisessa tilanteessa, jossa myös EUn sisällä kaikkein rikkaimmat maat rikastuu entisestään ja köyhimmät maat köyhtyy. Ja mä näen, että tässä on niin kuin kokonaisuudessaan EUn julkisilla investoinneilla esimerkiksi rooli. Tässä nyt on huolta ilmassa merkittävästi, että onko Suomi tai EU luisumassa taantumaan. Ja näen, että mikäli näin käy, mikä ei tietenkään ole toivottavaa, mutta eletään energiakriisejä ja inflaatio nousee, voi olla näin. Mutta samaan aikaan mä näkisin, että on erinomainen hetki tehdä nimenomaan tällaista vastasyklistä talouspolitiikkaa, eli haastavassa taloustilanteessa me ei lähdetä ennestään kurittamaan jo siinä kaikkein vaikeimmassa tilanteessa olevia, vaan tässä nimenomaan julkiset investoinnit ja niiden tuomat työpaikat voi olla hyvin keskeisessä roolissa. Ja tässä niin kuin näen ehkä muutenkin, että mietitään talouspolitiikkaa, niin vaikka Euroopan keskuspankin roolia tulisi uudistamaan, ottamaan huomioon myös työllisyys ja myös vahvemmin kestävyys kuin ainoastaan inflaation kurissa pitäminen. Eli niin kuin näen tässä rooleja. Toinen ehkä, mikä tulee tuohon, että kuten nähtiin tuossa alustuksessakin, niin se on kaikkein rikkaimmat, jotka tuottaa eniten näitä päästöjä, mutta samaan aikaan usein niitä, jotka vähiten niistä kärsii, tai ainakin hitaimmin, että ne vaikutukset iskee nopeammin muihin. Ja tässä nyt jälleen maiden sisäisesti, mutta myös EUn sisäisesti, esimerkiksi verotuksella on keskeinen rooli, eli kun näitä julkisia investointeja on syytä tehdä, niin toki siihen niin kuin on myös sitten laitettava resursseja, ja esimerkiksi näen, että oikeudenmukainen verotus on tässä keskeisessä roolissa. Esimerkiksi Euroopan unionin sisällä on niin kuin viimein mahdollistava se, että veroparatiiseista luovutaan, eli sitä myötä esimerkiksi niin kuin pankkisalaisuuteen liittyvät kysymykset, transaktioverot ja muut on nostettava tähän keskeisesti, ja niin kuin kaikki näistä on silleen, ei mene suoraan vain siihen vihreään siirtymään, mutta mä näen, että nämä toimet, mitä niin kuin tässä esitän ja mitä tuon esiin, on tärkeää ottaa huomioon, että me voidaan puhua oikeudenmukaisesta vihreästä siirtymästä, mutta jotta me voidaan puhua siitä, niin mun mielestä meidän pitää katsoa myös laajemmalle, katsoa, että millä tapaa Eurooppaa ja Euroopan unionia on tähän mennessä rakennettu, ja onko niissä rakenteissa jotain, mitä meidän pitää muuttaa, jotta me todella voidaan toteuttaa semmoinen siirtymä, tehdä ne riittävät investoinnit, tehdä se riittävä muutos, ja just sillä tapaa, että sillä ei sitten niinku kurjisteta, vaan niitä, jotka jo nyt on haavoittuvassa asemassa, vaan ne ihmiset, ne tuotantomuodot, ne, jotka niinku tavallaan tässäkin niinku käärii esimerkiksi ne suurimmat voitot tästä päästöjen tekemisestä, niin maksaa sitten myös oikeudenmukaisen osuutensa siitä. Kiitoksia, Pinja. Joo, tässä on tullut nyt tosi paljon teemoja, mitä meillä on siis tässä hankkeessa. Ollaan tekemässä podcasteja ja sitten vielä pamfletti ja virtuaalinen työpaja. Ja se on tosi hyvä, nyt on tullut paljon ideoita, mitä kaikkea asioita tässä voi käsitellä, koska minun pitää kaikki ne niin kuin, yrittää vielä miettiä. Et meillä on tosi
Ja siis yksi kysymys, mitä mä oon huomannut näissä, on just se, että kaikkihan tämä uudet tavoitteet nojaa tämmöiseen niin kuin kasvuajatteluun kumminkin, ja siihen, että se on niin kuin kasvu edellä se ensimmäinen tavoite. Et sosiaalisen oikeuden pilarissakin oli semmoinen lause siellä, missä korostettiin sitä, että ne tavoitteet ei ole mahdollisia, jos ei ole riittävää kasvua. Ja se ei niin kuin, sitä on nyt erilaisia tutkimuksia tullut, miten se ei niin kuin pidä paikkaansa, että se olisi korreloi suoraan se kasvu siihen, koska niin kuin tuolla nähtiin, niin kuin näkee noissa Oxfamin selvityksissä, niin ne kasvun niin kuin vauraus, mitä kasvusta tulee, niin se ohjautuu rikkaimmille tällä hetkellä, niin sen takia me tarvitaan enemmän ja enemmän kasvua, koska siinä on niin kuin tavallaan semmoinen trickle down efekti, että se niin kuin, sitä uskotaan, että köyhimmät hyötyy siitä, mutta se ei todellisuudessa pidä paikkaansa. Se on yksi semmoinen kysymys. Mutta joo, tässä nyt on ollut hyvää keskustelua tässä. Alkaa nytten, onkohan voisi ottaa tässä vaiheessa myöskin tuolta yleisöstä, jos on jotain kysymyksiä. Haluaisiko sieltä joku kysyä vielä jotain tähän, ja sitten voidaan ottaa tässä vielä kierros, missä kommentoidaan kaikkia näitä, mitä tässä on tullut. Mä voisin kysyä, Joo. Jos olisi sopiva hetki. Tosiaan moikka kaikki, kiitoksia, että olette tullut, ja tiedostain, että varmasti hieman valikoitunut joukko tänne kun on niin samalla kannalla tässä vastaukset, mikä tietenkin omaan mielipiteeseen sopii hyvin, mutta hyvä tiedostaa se. Mutta ehkä se, että itse on tässä oman tutkijauran alkutaipaleella ja puhuttiin siitä, että haluttaisiin, että tiedettä lisättäisiin päätöksenteossa, niin nythän meillä on olemassa jo aika paljon tieteellistä tulosta aika monesta näistä teemoista, mitkä tukee usein tällaista politiikkaa, josta on keskusteltu, mutta miten te näette, että sitä voisitte niin kuin vielä vahvistaa, että saataisiin sitä niin kuin politiikkaa vielä sitä tiedettä lisättyä, niitä tuloksia, että miten sitä yhteistyötä ja mitä tahoja sitä pitäisi edistää ja miten? Okei, siitä tulikin hyvä kysymys. Meillä on oikeastaan yksi ennakkokysymys, joka oli vähän oikeastaan tähän samanlainen, just semmoinen, että miten vihreä siirtymä ja kestävyysajattelu saadaan sisäänrakennutta kaikkien päätöksentekoon. Semmoinen ennakkokysymys tuli myöskin, että tästä voisikin tehdä nyt uuden rundin näistä, ja voitte myöskin vähän sen kommentoida näitä muita, jos kerkiää, mutta otetaan uusi kierros. Oliko siellä Elolla käsi, jos hän haluaa aloittaa vaikka? Joo, Elo voi aloittaa. Joo, no mulla on ehkä jopa semmoinen, mä en tiedä, tämmöinen kriittinen ote tähän. Et mä jotenkin olen pohtinut paljon sitä, että kun nämä on kumminkin arvokysymyksiä. Me puhutaan että jotenkin mä toivoisin enemmän sitä, ainakin julkisessa keskustelussa, että myönnettäisiin ääneen sen, että nämä on arvokysymyksiä ja mitä ne on ne arvot, mitkä vaikuttaa täällä taustalla. Tosi harvoin, kun puhutaan sosiaalisesta oikeudenmukaisuudesta, niin puhutaan esimerkiksi rasismista, puhuttaisiin klassismista, puhuttaisiin sukupuolten eriarvoisuus nyt jopa nousee oikeasti keskusteluun, mikä on hyvä, mutta toki sitä ei kaikessa päätöksenteossa huomioida, mutta se sentään on esillä. Eli ylipäätänsä koko tämmöisessä puhutaan reilusta siirtymästä, niin jotenkin
sitten kumminkin mä siis omassa kandissa tarkastelin EUn metsäpoliittisia kysymyksiä ja siellä on taas niin kuin EUn omassa niin kuin tämmöisessä metsätutkimuksessa tutkijoiden alkupuheenvuorossa he korostavat sitä, että kun tämä niin kuin kestävä metsäkysymys, niin että se ei ole tieteilijöiden käsissä, vaan se on poliitikkojen käsissä ja se on niin kuin arvokysymys nimenomaan siitä, että mitä halutaan säästää ja kenen oikeuksia kunnioittaa. Ja just se, että tämä nousisi enemmän jotenkin suoremmin keskusteluun. Että jos tehdään tietynlainen päätös, jos ei, niin se on oikeasti sitä, että sit ei arvosteta näiden tiettyjen ihmisten oikeuksia. Ja se on hirveän niin kuin jotenkin enemmän sitä, että uskallettaisiin sanoa suoraan, että tämä on julmaa politiikkaa. Ja tämä on niin kuin, se ei vaan heikennä ihmisten elämänlaatua, vaan se myös vie elämiä. Niin kuin, ihmiset kuolee näihin päätöksiin. Jotenkin enemmän sitä rehellisyyttä ja sitten ehkä olisi myös sit enemmän semmoista äänestämistä, mikä niin kun saisi ne päättäjät, jotka tekisivät näitä empaattisempia päätöksiä. Et mä ajattelen, että me ei tarvita lisää tiedettä, me tarvitaan lisää empatiaa. Kiitoksia Elo. No niin, tästä tulikin nyt hyvää taas lisäpointteja keskusteluun. Joo, jatketaan nyt. Ehkä mä täältä taas pistän vuoroa sitten eteenpäin, jos ei joku halua tästä nyt ottaa. Mä voin vaikka, jos Touko ottaisi vuorostaan. Joo, mielellään. Kiitos todella hyvästä kysymyksestä ja todella vaikeista kysymyksistä, koska siis heti, jos saan olla rehellinen, niin heti alkuun haluaisin vastata, että en todellakaan tiedä. Mä olen siis itse luonnontieteilijä ja mä en voi ymmärtää sitä, että miten tiedettä pystytään halveksimaan suoraan sanottuna päätöksenteossa. Että tässä hienosti, kiitos Elo, kun nostit myös, että nämä on arvokysymyksiä, että se toki niin on myös tärkeä pointti, mutta myös se, että ihan poliittisessa keskustelussa näkyy yhä edelleen siis aivan virheellistä tietoa ja näkyy aivan siis niin kuin uskomattomia väitteitä ja jotenkin niitä pidetään relevantteina poliittisessa keskustelussa, niin se jotenkin meinaa alkaa kuohuttamaan. Jos mä niin kuin, erittelen, että mistä se tulee se ongelma, niin ehkä nyt jos ajatellaan poliittista kenttää Suomessa ja vaikka Euroopassakin, niin ehkä siellä niin kuin ylätasolla ja siellä vaikka puoluetasolla niin tunnustetaan tieteen merkitys ja tunnustetaan tieteelliset faktat. Mutta sitten kun eri tasoilla ne on niitä yksittäisiä ihmisiä ja yksittäisiä päättäjiä, jotka tekee sitten niitä käytännössä päätöksiä, niin sitten se on ihan sama, mitä ylätasolla luvataan, jos nämä niin kuin, niitä oikeasti päätöksiä tekevät siellä kunnassa tai eduskunnassa tai EU-tasolla, niin parlamentissa, niin jos ne eivät sitten elä näiden periaatteiden mukaisesti. Ja mä ehkä näkisin nyt sitten sen, että tarvitaan parempaa haastamista siihen, että kun joku henkilö, tämmöinen yhteiskunnassa vaikuttava henkilö esittää väitteen, niin siihen tarvittaisiin parempaa haastamista. Media esimerkiksi sitä jo tekee, mutta mä koen, että nyt niin olisi tärkeää velvoittaa siihen, että poliittinen päättäjä esittäessään väitteen pystyy niin perustelemaan sen väitteen, ja jos ei pysty perustelemaan väitteettä, niin se pystytään osoittamaan. Nyt miten se sitten käytännössä toimii, niin se on vaikea kysymys. Mutta esimerkki tästä nyt on se, että esimerkiksi politiikkaa tehdään paljon somessa, niin vaikka somealustoista Facebookhan ymmärtääkseni käyttää jotakin tällaista
tunnistusalgoritmit, että tietyt sanat laukaisee tällaisen faktalaatikon siinä vaikka päivityksen yhteydessä, että tarkista koronarokotefaktoja tai tarkista ilmaston lämpenemisen faktoja, niin tämän tyyppistä ajattelua, velvoitusta somealustoille, se voisi toimia, ja ehkä vaan semmoista, että jokaiselta meiltä, joka on politiikassa mukana, niin vaan sitä haastamista ja vaaditaan oikeasti, että perustellaan että miksi väität näin. Kiitoksia Touko. Hyviä pointteja siinäkin. Ja otetaanko sitten vaikka Pimiä seuraavaksi? Joo, se on tosiaan iso kysymys ja mä ehkä tietyllä tapaa komppaan Eloa tässä, että lopulta politiikassa on merkittävästi kysymys myös arvokysymyksistä, eli niin kuin tieteeseen pohjaavaa politiikkaa voidaan myös tehdä monella eri tapaa ja kysymys on siitä, että mitä priorisoidaan tavallaan. Itse näen vaikka keskeisesti poliittista taloutta opiskelevana ihmisenä, että tavallaan nämä niin sitoutuu hyvin vahvasti toisiinsa se, että politiikassa ja taloudessa kummassakin on kyse siitä, että miten me jaetaan ne resurssit, mitä meillä on, ja toisaalta, että kellä on valtaa tehdä se, jolloin nimenomaan ehkä niin tietyllä tapaa näen, että tieteeseen pohjautuen tätäkin niin voidaan tehdä monella eri tapaa siten, että se niin pohjautuu tosiasioihin, mutta voidaan silti päätyä jokseenkin erilaisiin lopputulemiin, eli sikäli näen, että on niin tärkeää tuoda nimenomaan ehkä mitä poliittisessa keskustelussa usein pelätään, niin tavallaan tätä niin ideologiaa esille, että usein niin ihmiset toteaa, että he toimii jotenkin niin puhtaan rationaalisesti tai ilman ideologiaa politiikassa, mikä tavallaan itsessään on mun mielestä jokin tämmöinen premissi, joka meidän tulee voida kyseenalaistaa, koska mun mielestä on hyvin vaikea kuvitella, että kukaan toimisi politiikassa ilman minkäänlaisia arvoja, koska ne varmasti niin ohjaa sitä, minkä takia vaikka hakeutuu toimintaan tai ehdolle tai muuta. Et niin sikäli näen, että sen lisäksi, että puhutaan tieteeseen pohjautuvasta politiikasta, niin puhutaan just siitä arvoihin pohjautuvasta politiikasta ja että mitä ne arvot on ja millaiseen toimintaan ne sitten itse kutakin kannustaa, millaisia päätöksiä toisaalta kannustaa tekemään ja laittaa tekemään, mutta että yhtä lailla tietenkin näen, että tietopohjaisuus on tärkeää ja niin kuin sen pitää toimia pohjana, että ei lähdetä just niin kuin puhumaan suoraan huuhaata, mitä tässä nyt niin kuin tuli hyvin esille, että meillä kaikilla on oma vastuumme haastaa tätä, kun me nähdään sitä, oli se sitten niin kuin oma piiri tai tietenkin se, niin kuin, että en oleta, että kukaan täällä olevista vaikka niin kuin käy sitten jotain niin kuin Twitterin syvää päätyä juoksemassa niin kuin korjaamassa virheitä, vaan niin kuin näkyy vaikka tämä alustojen rooli tässä, mutta että sit siinä on kuitenkin tärkeää ottaa huomioon myös just se, että tiedekään, kuten varmasti puhutaan usein, oli sitten niin tiede tai uutiset tai muut ei ole niin arvoista tai toimijoistaan vapaita, vaan sit siinäkin on kyettävä kriittisesti tarkastelemaan sitä, että kuka tiedettä tekee ja kenen ehdoilla. Et se on tosiaan niin kuin suuri vyyhti, mitä itsekin toki niin kuin toivon, että olisi helppo ratkaista, etenkin mitä tulee vaikka ilmastokysymyksiin, joissa niin kuin tuntuu just siltä, että tehdään tavallaan tieteen vastaista toimintaakin hyvin paljon, mutta sitten samaan aikaan, että vaikka politiikan luonne ei missään nimessä ole tiedevastainen, niin se, että sitä tehdään aina lähtökohtaisesti intressiristiriidoista, on hyvä tunnistaa, jolloin on tärkeää just nimenomaan sanoa ääneen sekä se totuudenmukaisuus siinä, että jos joku heittää jotain faktaa, niin että pystytään kysymään, että mihin sä perustat tämän ja miksi sä oot tätä mieltä, ja siihen pitää mun mielestä kyetä aina vastaamaan sit sekä niin kuin tiedepohjaisesti että sit niin kuin toisaalta arvopohjaisesti. Kiitoksia Pinja hyvistä pointeista myöskin, ja sitten vielä Nuutti viimeisen. Joo. Mulle ei nyt kuuluuko muille? Joo, ei, jostain. Kuuluuko nyt? Yes, nyt kuuluukin. Okei, hyvä. Tässä on joku häikkä, tässä on joku jännittävä systeemi tässä kuulokkeissa, joka satunnaisesti heittelee tätä mutelle. Mutta joo, eli tosi paljon siis komppaan Pinjaa monissa, mitä hän nosti esille, ja sit mä ehkä haluan vielä nostaa tätä, mä oon paljon puhunut koulujen ja niin kuin perusopetuksen roolista tässä, eli demokratiakasvatus ja yhteiskuntaoppi pitäisi olla laajempaa, pitäisi sisältää enemmän just puoluepolitiikkaa, ihan vaan niin kuin selkeästi, että kun
ihminen sitten, kansalainen 18-vuotiaana pääsee siihen vaaliuurnalle, niin silloin on jo koulusta sellainen käsitys, että mitä nämä puolueet oikein ajaa, minkälaisia arvovalintoja, joista Elo mainitsi, minkälaisia arvovalintoja hänen nyt täytyy tehdä, ja mitkä on niin kuin nämä perusasiat, ja sitten ihan sellainen niin kuin haastava kysymys on tietysti, että miten tätä saadaan, mutta niin kuin pointti on nostaa ja äänestää tiedemyönteisiä poliitikkoja, koska poliitikkoja on sitten moneen rataan, meitä on hyvin monenlaisia, ja siellä on osa, jotka on selkeästi tiedevastaisia, ja sitten on tiedemyönteisiä, niin täytyy nostattaa sellaisia ihmisiä, jotka ajaa politiikassa nimenomaan sitä niin kuin uusimman tutkitun tiedon mukaista politiikkaa, ja niin kuin, tavallaan ei lähde perustamaan sellaisia niin kuin mielikuvia, mikä ei pidä paikkaansa, vaan nimenomaan ajaa sitä selkeää, oikeasti olemassa olevaa niin kuin tiedemyöntäistä politiikkaa. Et tässä on ehkä tällaista niin kuin kaksi asiaa, jota mä niin kuin haluan korostaa, on juuri toi koulutus peruskoulussa, ja sitten ihan vaan niin kuin normaali kansalaisaktivismi ja näkyminen siinä, että tiedemyöntäisyyden puolesta. Kiitoksia. Kiitoksia, joo. Hyviä pointteja. Tämä on tosi tärkeä teema ollut. Hyvä, että tämä nousi. Että mä oon sen takia oikeasti minkä takia mä oon valinnut kysymykset tähän. Että mä en valinnut avoimia kysymyksiä juuri sen takia, että EUn päätöksenteko on sellainen, että siellä on tällä hetkellä meneillään nuo kysymykset siellä, että sinne, että lähdetään jotain vihreän kasvun ohjelmaa uudestaan nyt tällä hetkellä neuvottelemaan, kun ne on tällä hetkellä neuvottelut jo niin kuin lähes loppusuoralla, niin on aika epätodennäköistä, niin se tekee sinne ei niin kuin kovin helpolla niin kuin uusia ehdotuksia voi sinne, niin kuin, mutta tällä hetkellä on jo aika paljon semmoisia, mistä pitää saada, niin kuin, koska ne tulee sitten aina kansallisen päätöksenteon kautta myöskin, että siinä EU-parlamentti ja komission jälkeen niin menee ne vielä sitten kansallisen päätöksenteon. Se on yleensä se hankalin rundi. Siinä se yleensä tulee aina sitten aina aika erinäköisenä ulos, kun se vetää sen 28, onko se 28 tai onko niitä jäsenmaan niin kansallisen päätöksenteon läpi, niin se on haastava. Mutta tähän voisi nyt alkaa meillä pikkuhiljaa tulee, tässä on vartti suurin piirtein, vähän alle vartti aikaa vielä. Tähän loppuun voisi ottaa sellainen loppupuheenvuorot vielä. Meillä oli semmoinen etukäteiskysymys myöskin tullut, että kuvaile mihin suuntaan EU ja sen jäsenmaiden olisi mentävä, kun otetaan huomioon ilmastokriisi, luontokato sekä sosiaaliset ongelmat, jotta vihreä siirtymä olisi mahdollisimman oikeudenmukainen. Niin tämmöinen loppukysymys vielä. Ja tästä voisi otetaan semmoinen 3 minuuttia puheenvuoro jokaiselta. Ja olisiko nyt vaikka Touko voisi aloittaa? Joo, se on laaja kysymys 3 minuuttiin, mutta ehkä nyt näkisin vaan sen tärkeänä, että mikä tässä nyt jo aikaisemmin on monta kertaa korostettu, mutta oma lähtökohtani on se, että me tarvitaan EU-tasolla sitä tiedemyönteisyyttä ja tieteen arvon palautusta monessa kysymyksessä. Ja lähtisin siitä, että kun oikeasti tunnustetaan ne tieteen asettamat reunaehdot, niin ja sen jälkeen, niin kun reunaehdot on kunnossa, sen jälkeen lähdetään hakemaan sitä kaikille tasapuolisesti oikeudenmukaista ratkaisua, niin se on nyt se meidän tulevaisuus. Sillä päästään kaikkein parhaiten eteenpäin. Eli mä en oikeastaan tähän osaa muuta sanoa kuin, että tiedemyönteisesti eteenpäin. Ja loppupuheenvuorona sanonkin, mä vähän nuutilta lainaan tätä ajatusta, mutta
haluan loppupuheenvuorossa korostaa sen, että äänestäkää tiedemyönteisiä ehdokkaita. Siinä avain kestävää tulevaisuutta. Kiitoksia Touko. Se oli oikein hyviä loppupuheenvuoroja. Sitten otetaan seuraavaksi vaikka Elo. Joo, no EU:sta täytyisi siis mun mielestä pitäisi niin kuin sen lisäksi, että niin kuin kaikkea niin kuin hienoa uudistusta ja vihreää siirtymää ollaan tekemässä, mutta niin kuin asia, mitä ei uskalleta edistää, niin on se, että oikeasti niin kuin tarkasteltaisiin sitä, että meidän pitäisi vähentää ihan niin kuin kaikessa. Eli niin kuin sen sijaan, että me yritetään kasvattaa taloutta ja me halutaan sähköistää niin kuin energiamarkkinat näin, mutta meidän pitäisi myös ihan oikeasti saada kulutusta pienemmäksi, saada vähemmän energiakulutusta. Tällä hetkellä ei olla pystytty todistamaan, että talouskasvu pystyttäisiin irtikytkemään ilmastopäästöjen kasvusta muuta kuin paikallisesti. Niin, ikävä kyllä tehostaminen ja niin kuin siirtyminen vaan muihin tuotantokeinoihin ilman minkäänlaista vähentämistä niin ei vaan tule olemaan vaihtoehto. Ja, myös tämmöinen niin kuin filosofinen ja henkinen muutos tarvittaisiin. Ja mitä mä niin kuin puhuin tästä, niin kuin todellakin olen siis tiedemyönteinen itsekin, mutta itse mä näkisin, että niin kuin suurin muutos tulee olemaan niin kuin ajatuksissa, tunnetaidoissa, empatiassa, siinä mikä nähdään hyvänä elämänä ylipäätänsä. Ja sitä kautta myös se, että voitaisiin keskustella siitä, että voidaanko elintasoa laskea. Nähdään, että mitä muuta se on kuin vaan se raha ja tuotteet, mitä on. Mutta joo, tämmöinen. Kiitoksia Elo. Tosi hyvä loppupuheenvuoro tähän. Ja sitten voisi ottaa vaikka Nuutti seuraavaksi. Joo. Just Touko mainitsi mun mielestä tosi hyvin just toi tiedemyönteisyyden, koska nämä asiat on selvästi sellaisia faktoja ja selvästi niin kuin olemassa olevia uhkia, mihin meidän tarvii nyt vaan niin kuin ryhtyä käydä hihat ja rupea töihin, eli lähtee niin kuin työstä. Ja meillä on EU-sakin tällaisia niin kuin poliitikkoja, niin kuin Orban ja sitten Puolan hallinto, missä on niin kuin selvästi niin kuin tosi vastahankosta niin tämä toiminta, tehdä näitä toimia, mitä meidän täytyy tehdä. Ja nämä on sellaisia asioita, mihin meidän pitäisi niin oikeastaan niin tarkastella, että miten me saadaan huolehdittua, että tämä niin kuin jopa joidenkin totalitaariseksi hallinnoksi arvioima niin kuin valta ei sitten pääse EU-ssa sellaiseen asemaan, että se pystyy estämään tai pystyy blokkaamaan tai pystyy kiristämään rahaa EUlta, että se tekisi näitä niin kuin ilmastotoimia, mitkä on meidän kaikkien vastuulla. Eli just tämä, että meidän pitää hyvin tarkasti niin kuin tarkastella sitä, että mikä on meidän suhtautuminen tällaisiin maihin, jotka sitten kuitenkin räikeästi rikkoo ihmisoikeuksia ja esimerkiksi lehdistön vapautta. Eli nämä on niin kuin sellaisia konkreettisia asioita, mitkä meidän pitää ylittää, että me päästään koko EU:na tekemään tällaista yhdenmukaista ja niin kuin oikeudenmukaista siirtymää kohti vihreätä siirtymää ja ylipäätään näiden luontokriisien selvittämistä. Kiitoksia. Kiitoksia Nuutille ja sitten oli vielä Pinja. Joo,
No niin kuin tosiaan tässä nyt ollaan paljon puhuttu vihreästä siirtymästä, muusta, tosi hienoa olla keskustelemassa näistä aiheista. Mä näen, että vähän silleen, kun englanniksi käytetään paljon sitä niin kuin Green New Deal, mikä sitten pohjaa tähän niin kuin sotien jälkeiseen New Deal-ajatteluun, niin mä näen, että tässäkin just nähdään se niin kuin tavallaan valtion vahva rooli, ja EU ei toki ole valtio, enkä nyt sano, että niin kuin liittovaltioksi tässä tulisikaan kehittyä, mutta että meidän on nähtävä ehkä erityisesti se julkisen puolen rooli, koska nämä on sellaisia asioita, missä me ei voida vaan luottaa, että ehkä markkinat hoitaa, vaan juuri sen takia se sääntely, mitä täällä niin kuin ollaan puhuttu, ja toisaalta kannustimet siihen muutokseen, niin on tehtävä yhdessä, ja ne on tosiaan niin kuin tutkittava, että ne on sitten oikeudenmukaisia, jolloin palaan siihen, että mä näen, että meidän on tärkeää myös pystyä reflektoimaan, että onko nimenomaan se talousjärjestelmä, mille EU on rakennettu, niin kestävä, mitä Elo toi mun mielestä hyvin esiin. Ja sen ei just niin kuin tarvitse tarkoittaa kurjuutta, vaan mun mielestä se voi tarkoittaa nimenomaan sitä, että meillä on esimerkiksi EU, jossa ollaan siirrytty lyhyempään työpäivään tai lyhyempään työviikkoon, jolloin sitä aikaa voi käyttää siihen, että sä vaikka vietät aikaa sun ystävien tai perheen kanssa, eikä sun tarvitse ehkä niin kuin viettää niin vahvasti tai olla sillä, että nyt mun pitää kuluttaa, jotta mä ehdin tehdä niin kuin tässä lyhyessä ajassa, mitä mulla vaikka työn tai muun niin tehostamisen ulkopuolella on. Meidän pitää siirtyä eteenpäin semmoisesta lyhytsyklisestä kvartaalitaloudesta siihen, että me voidaan pitkäjänteisesti katsoa asioita. Mun mielestä tässä tuli hienoa keskustelua metsäpolitiikasta aikaisemmin, että ei meidän kannata hakata meidän metsiä sitten niin kuin sillä nopealla tahdilla, että saadaan voittoa, mutta se vaatii myös sitä, että meillä tosiaan on jälleen se kompensaatio sille olemassa, mikä nimenomaan esimerkiksi EUn kokoisella toimijalla tai valtion kokoisella toimijalla on mahdollisuus näitä kompensoida. Eli tosiaan niin kuin muuttamalla vähän sitä niin kuin aikaa, että samaan aikaan just niin kuin tunnistetaan ilmastotoimien nopea tarve, niin samaan aikaan me voidaan ehkä vähän hidastaa, mitä tulee esimerkiksi just niin kuin talouteen ja miettiä ja myös niin kuin tehdä aktiivisesti toimia sen eteen, että onko se niin kuin lyhytsyklinen talouskasvu se, mitä haetaan, mikä tarkoittaa sitä, että sen lisäksi, että me tarkkaillaan ilmastopolitiikkaa ja kestävyystoimia, meidän tulee tarkkailla myös EUn talouspolitiikkaa ja rakentaa siitä kestävää. Yes. Kiitoksia Pinja ja kiitoksia. Nyt aika alkaa valitettavasti nyt olemaan semmoinen, että nyt ei oikein kerkeä enää uutta pitää alkaa lopettelemaan, mutta kiitoksia tosi paljon panelisteille ja osallistujille. Meillä on tosi hyvää keskustelua. Meillä on siis tämä hanke tosissaan, mä tuossa mainitsinkin, niin tämä on vasta ensimmäinen, että nyt tästä niin kuin lähdetään tätä hanketta niin kuin tekemään, eli minulla työlistalla pitäisi 3 podcastia tässä tehdä, eli niitä aiheita tässä tuli justiin tänään tosi hyvin esille. Kiitoksia siitä, sain siitä oma työ väheni, siinä voin tästä poimia hyvin teemoja. Ja sitten meillä on virtuaalinen työpaja, johon mä laitan myöskin, mä en ole ihan varma, luultavasti huhti-toukokuussa, mä laitan siihen myöskin kutsun teille, ketkä olette nyt tänäänkin mukana panelisteille, niin se on niin kuin asiantuntijoille, tutkijoille ja sitten nuorille päättäjille oli niin kuin tämmöinen virtuaalinen työpaja. Sitten me tehdään vielä lopuksi pamfletti, jonka aihepiiriä ei ole vielä mitään tietoa, paitsi kunhan se nyt on hankkeeseen liittyvä, mutta sen suunnittelu on tässä niin kuin myöskin työstöä. Että kannattaa seurata meidän hankkeen toimintaa, niin kuin tulee Facebookissa, ja jos on jotain ehdotuksia ja kysymyksiä, niin voi laittaa meille Kreaturan sähköpostiin sitten viestiä siitä. Mutta kiitoksia kaikille osallistujille. Päätän tämän tallennuksen ainakin nytten, ja kiitoksia kaikille teistä.